Tämä on tämän videon uusi intro. Tämä on intro. Sinä tykkää tästä introsta, koska tämä on vitun hyvä intro. Tässä on sitten tässä minun USA-läppäri, niin unohin sanoa, niin tässä on tämmönen vaan mitä vittua nappi. Tuossa on kun kysymys, kun tuossa paina, niin ei vielä. Nyt kun painat sitä toisen kerran, kuuluu sen. Mitä vittua? Painattepa uudestaan. Mitä vittua? Noin sanoo se, kun näin niin sanoo se. Tuo on. Sitten voi niin se kysymys kirjoittaa tähän. Mitä haluaa tietää? Vaikka että milloin? Milloin tota? Mutta se on kyllähän kaikki ymmärrys, se on semmonen. Kyllähän tu tiedät. Tuohon laitetaan nyt tuohon hienoon telineeseen tuohon. No. Joo, sehän on sumuista maanantaita. Vähän tämmönen syksyisen oloinen ilma. Lähtee tässä nyt käymään kylällä tuossa ja jumballa ja näin pois päin. Tuli kai sitä viimeksi torstaina tehtyä semmonen rupaatteluvideo sitten. Koostetahan minä olen tehnyt jonkun verran. Ei makiaa mahan täydeltä. Ja ensi maanantaina juuri tähän aikaan minä olen jo siellä koulutuksessa sitten, että ensi viikolla se alkaa ja kestää sitten muutaman kuukauden. Näin nikkästi. Näin se homma etenee. Sitten en tosiaan tiedä, että mitenkä videota tullaan, että se jääb nähtäväksi. Mutta eiköhän sitä nyt aina jonkunlaista iltaropaattelua sua, jos aika ainakin illasta, jos ei muuta. Kyllähän sitä sitten varmaan kun harjoittelussa on, niin voi pitää tuota töissäkin, kun mä yritän jottaa pikku työjuttujakin kuvalla, jos vain työnantaja sallii. Katsokaa ihmiset, minkälainen kynttilä. Katsokaa, kuinka romanttista. Tämä kynttilä vaihtaa väriä. Kohta täällä nussitaan tämän valossa. Wow. On. Oh. Pientä rupattelua. Eilen katoin tuon, mitä se on tuo poliisin kotihälytys. Siinä on, eli sehän on se, niinku, missä on niin kuin kuvattu, kun ne poliisit käy kotikeikolle ja näin, niin tuota, siinä on semmonen tappas, niin oli joku ryöstänyt niin pankki, tullut kommonut pipoon piässä, ja siinä pipossa on lukenut, että Pasi. Ne poliisit kävi sillä pankissa, ja tuota, niille tuli sitten heti eppelystä, että se on yksi semmonen niin ukko, jolla ei niin ole kaikki muumit laaksossa, ja ne lähti sitten menemään sen käymään sille, että missä se asuu. Ja tulivat sen talon ette, niin sitä talon äästä löytyi heti se ukon pipo. Niin, eli se ukon nimi on ollut Pasi, ja sillä on semmoinen pipo ollut siinä. Siis pipo on piässä, missä se oma nimensä lukko. Ja löysin sen ensimmäisenä siitä. Ja sitten menivät sen oven taakse ja ne sitten ajattelivat, että ne höynnättäisivät, että sillä, se on semmonen, että sillä ei niin kaikki muumit ollut laaksossa. Se toinen poliisi kaputti oven ja tuota, se kysyi siltä oven, että kuka siellä. Niin, toinen poliisi sanoi, että Jukka täällä, että aika se äkkiä ovi, että poliisit on sun perässä. Sitten se aika se ove se ukko ja tuota, poliisi sanoi, että joo, tulehan tänne siltä. Ja tuota, niin, ottivat se ukon siihen rappukäytölle ja sillä on nuoma sitten ihan punaisessa väriä.
Mä kysyin, että missä sulla on tuo luova mennyt tuonne kysyä. Tai eihän tiedä. Ja se on kato se, kun se on ryöstänyt ne rahat, niin se on se pankkivirkkailija lähtenyt veripanauksen sinne. Ne on neljä päättänyt luovalle ja se ei mukaan tiennyt mitään. Ja sitten ne pesukoneista löyti ne sen kassin ja ne rahat. Aion sinne. Minä en tiedä, että tulloiko Tuomoselle edes sitten periaatteessa tulloiko niille mitään tuomita, kun Tuomonen ei ole niin kaikki inkarit. Eihän se niin ole tajunnut periaatteessa, mitä se edes tekee. Tai onhan se tajunnut, mutta kuitenkin nyt Tuomonen, että se ei niin ole ihan tällä planeetalla. Niin sitä minä mietin, että tuomittiinko ne Tuomosta edes. Vai joutuuko se johonkin latuuriin tai vastaan. Outro vielä. Nytten video loppuu. Tämä on outro. Silmät jo ummistaa. On aika ruveta nukkumaan. Pikku katsoja vaan. Sinä nukahat ruudun taakse. Hei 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 kaikille. Haistakaa pitkä vittuu.